Xavi pallon takana. Pelaa laidalle. Messi nostaa sitten kohti Zlatania ja Zlatan 1-0! Barcelona johtaa ruotsalaisen puskuosumalla, joka taitaa lopulta mennä sitten Racingin puolustajan kautta vielä verkkoon. Ja maalitehtailu sen kuin jatkuu. 4. peräkkäinen ottelu La Ligassa, kun Zlatan onnistuu. Messin antoja, no nyt on vähän kyseenalaista jopa, että merkitäänkö se sitten lopulta Zlatanin piikkiin vai ei. Kyllä se taitaa olkapäähän osua ja siitä maaliin. Siinä nyt on osittain jo vähän kättäkin kyllä mukana tilanteessa. Aika onnekas osuma. On se nyt olkapää vai käsi ja siitä vielä Tonion käteen tolppaan ja maaliin. Ja sitten on heti uusia vaikeuksia Racingilla. Zlatan ja ei kun on lähellä heti. Puoli minuuttia avausosumasta Zlatan iskeä jo 2-0 ja nyt on kyllä Racingin kannalta rauhoitettava tilanne. Saatava ehdottomasti pallo pois sieltä omalta alueelta. Nyt on jo puolittaiset ratkaisupaikat tässä ottelussa. Jos Barcelona tähän toisen iskee heti perään, niin suuri naksahdus selkärangassa kuuluu kyllä ympäri Eurooppaa. Näin ainakin uskoisin. Jälleen päällä osuma. Sitten Barcelona sahaa jälleen tyylikkästi. Oi, kuinka kaunis! Kuinka loistavat harhautukset Messiltä ja takanurkkaan. Kyllä on ylivoimaista menoa taas tällä hetkellä. Oi että on kaunis osuma. Huikeat triplailut Leo Messiltä. Siellä Joan Laporta myhäilee edes loppujen lopuksi kovinkaan tyytyväisen näköisenä. Hänelle tämä on aika pitkälti jo sellainen normipäivä toimistossa. Käsittämättömän kaunista peliä jälleen. Xavi, Messi ja sitten pienellä vartalon liikkeellä röyhkeästi 2 kaverin välistä. Ja kylmän rauhallinen viimeistely sinne takakulmaan. Oi pojat, jotenkin niin järjettömän helpon näköistä. Päällään siinä pujoltaisi sellaista näytelläkin vähän malilaiselle. Alves kääntää heti nopeasti Zlatanille. Zlatan! Joi, mikä paha! Ei ole totta enää! Ei ole totta! Nyt on täydellistä näytöstä. Käsittämätöntä! Sanattomaksi vetää. Toki tässä on vastassa Racing Santander, mutta mitä maaleja! No nyt Laportakin kehtaa jo hymyillä. Kanta päällä 5 kaverin keskeltä Pikeelle, joka on täysin yksin. Huikeaa. Ei herranjestas. Lahos näyttää, että peli jatkuu. Pallo jää Xaville. Xavi pelaa sitten nopeasti Messille. Messillä vastassa Sepsi. Eikä sinne pääse nyt kukaan eteen ja Messi! Uskomatonta. Takayläkulma helähtää. Ja Messi viimeistelee illan toisensa. Ai että sentään. Jotain Racing kannattajiakin jo naurattaa ja alkaako siellä pienet Messi-huudotkin El Sardinierolla. Siinä vielä Sepsi joutuu kääntämään selän. Siinä vaiheessa voi sanoa, että Sepsi homma oli siinä. Ja sen jälkeen pienimuotoista kunniakujaa. Konstantin Kollussa katselee siinä. Kukaan ei yritä edes peittää. Kaudella 35-36. Racing on hävinnyt kotikentällä 2-6, mutta nyt tulee kavennus! Nyt tulee kavennus ja se on sitten sitäkin komeampi. Oscar Serrano paukuttaa etuyläkulmasta sisään ja nyt oli kaunis.
Ja nyt ei tarvitse luetella ainakaan vielä niitä historiatietoja, nimittäin nyt on tulossa niin sanotusti 3 maalilla takkiin ja Racing Santanderin kautta aikain rumin tappio 2-6 kotikentällä Oviedolle. Rapiat 70 vuotta sitten, mutta nyt jos Serranon maali jää tämän pelin viimeiseksi, niin tämä ei mene negatiivisessa mielessä Racingin seurahistoriaan. Oli paha, hieno maali.